Ui piru, se oli ratti väärään suuntaan heti. Heti oli ratti väärään suuntaan. Heti luulot pois loman jäljistä. Oi, oi. Onneksi on kui. Siihen ei olisi montaa kauhallista mureketta tarvinnut, niin olisi ollut virheet kääntöpaikka. Elikkä tervetuloa 24-25 puuajosesonkki. Olen ajanut loman jälkeen 25 minuuttia. Katsotaan miten äijän käy. Tuosta otan Tervolan 6 tukkia ja sitten en vielä tiedä mitä teen. Katsotaan osaanko minä nämä edes kyytti. Joku se olisi siinä. Meneekö laveri oli tuo pinotus. Oliko ne päällimmäisenä nuo kuuset tuossa vaan kun koivut kummat ne on? No ne on siinä rajaamaa. Ajetaan ohi. Tulepahan kuuset, eikö koho koivut näköiselle sissi. Mitähän mulla pitää tältä painaa? Tuosta ainakin. Noin. Paljonko oli ne kierrokset? Se on talo 7.40. Niin. Ei lähde lapaasesta. Syksy ensimmäiset mehtakahat. En tiedä mistä alkaisi purkamaan tätä kesän lommaa. Tässä oli liikettä aika voimakkaasti. Pikku pintaraapusua minä annoin siinä. Siinä. Edellisellä, oliko se edellinen video? Eikä se alku lähteä tuota kokkelemaan nosturin virrat, minä luulen, että sillä on päällä, kun johtaja laittoi vinssiä perään, kun minä tulin hallin pihaan. Ei se sattunut, sehän sattui niinkö ennen lommaakin niin keskelle pinnaa. Minäpä kusasin. No niin. Vehkeet pitäis olla niinkö ennenkin. Niinkö ennenkin. Katsotaan onko tämä unohtunut. Unohtunut itselle. Ennen semmoisen karkea silmämääräisen tarkastuksen tein tuossa. Ei katsikaa. Miten on letku? Letkunikku on mun kaavuksessa tullut. Kuinka tämä on pehe? No, eikö tuon puolen jalka se näkyy liikkuu? Lähetäänpä kokkeelle. Kato, on jäänyt etulukko auki. Etulukko on jäänyt auki. Joo, oh.
Niin kuin se vissi oli niin puomilla. Suorana sillä, kun se laittoi sitä nosturia perään. Jäi tonne sivuun. Joo. Hyppääpä sinne. No, eikö se halua? Miten se tolle on vääntö? Tekätä sitä heti reklamaatio. Reklamasuuni. Saa nähdä, saapikin niitä kapuloita kyytiin. Nämä muuten nämä nappuleen painamista tämmöset, niin nämä tuota... Ikävä kyllä tuntuu siltä, niin kuin lomalla ei jos käynyt. Eikö se ole vaan huono merkki? Oho! Katsotaan. Ja lasten aurinko. Onneksi ei ole autokuorma, vaan mitä lastata. No, aloitetaan vähän rauhallisemmin, ei mitä mä ottut. Sen kauan se kyllä kaukana tuo pinokin, ei sen puolelle. No, tipuupa sieltä tuu. Joo, 5 viikkoa tuli tuota lomailtua ja tää menee aina. Aina yhtä liian nopeasti, siitähän ei pääse niin. Mihinkään. Elikkä minä jään silloin lomalle, kun. Tää kahto ihan, onko mulla tämä nyt ihan oikein tämä kamera. Kuuluuko tässä kaikki? Jep, ei ole tuota enempäänsä tarinoimaan, ettei tuota minne pääse näyttää. Ei oo tuolla nauhoitus edes päällä. Niin jäi tosiaan silloin ennen alahärmä driftingin kissaa jäi. Tai siitähän minä jäin lomalle sitten lähiselle driftingin reissulle. Ja... Välipojan ja verkkopojan kanssa lähettiinkin. Käytiin Teslalla siellä ja... Siinä purkuvideollahan minä vähän niinku dissasin sitä sähköautohommaa, että tuota... No, on siinä tietenkin niitä miinuspuolia edelleenkin, mutta tuota, paljon, mutta se suorituskyky, niin se on jotta ihan käsittämätön. Tuommoinen dual moottorilla oleva. Mitä siinä on 400, onko se 450 hevosvoimaa, kun siinä on niin hevosvoimissa. Niin. Se on jotta ihan käsittämätöntä se vaste, mikä on siinä kaasulla. Heti kun painat kaasua, niin se lähtee. Eikä se lattaushommakaan loppupelissä sillä niin paha ollut. Että Oulusta lähdettiin täydellä akulla ja siinä oli mitä siinä oli 400, mitä se oli se range ja 400 vähän päälle se taas oli. Sitten tuota, eikö 385 se taas. No oli miten oli kuitenkin. Niin tuota, Kokkola ajettiin ja siinä oli sitten
niin ruokatauko, kun käytiin Apsilla siinä lounassa syömässä, niin no siinä me niin jonoteltiin ja äänesteltiin ja kahviteltiin sitten, niin se joku 30-35 minuuttia, niin sain kerkisin ladata täytteen sen. Olisi kyllä 18%, miten se oli se akun varaus sinne, että alettiin laittaamaan. Alaa härmään ja... Alaa härmään ajettiin tuota... No. Siellä siinä Ravirahallahan se oli. Ketkä nyt kävi trukkivestareilla, niin samalle parkkipaikalle jätettiin silloin parkkiin. Silloin ekaa päivänä ja takaa päivänä ajettiin sitten siihen K-kaupan viereen pellolle. No Vaasassa oli sitten hotelli, me siellä Vaasassa tankattiin sen verran, että päästään taas tuota Kokkolaan ja tuota... Kokkolassa taas piettiin sitten semmoinen ruokatauko silloin lauantai-iltana. Ja siinä tankattiin tosiaan se täytteen ja sitten sitä päästiin taas Ouluun. Eikä se sitten loppuunsa niin paha oo se lattaushommakaan, tai se, että joutuu pysähtymään. Ehkä yhden kerran enemmän kuin polttomoottorin autollakin ja ehkä vähän pitemmän aikaa tankatessa, mutta tuota... Se minne on silleen, että se toimintamatkan vähyys sitten talavelle. Se niin kuin sylettää mulla noissa sähköautoissa. Siksi minä en niin oikein syty, että se on. Tuon talavella sitten niin se on pian puolet melkein vähempi ase range siinä. Mutta se siitä. Sitten missä minä olin sen jälkeen? Sitten minä olin Kuusamossahan minä olin. Montako päivää? Minä olin neljä päivää, kun minä olin siellä. En käynyt oikeastaan missään. Sillä niin kuin siellä Kuusamossa ollen. Ei tullut edes Rukalla lähettyä käymään. Ihan vaan oli. Olla öllöt. Ja Taavalkoskella oli sitten 3-4 päivää, kun minä olin siinäkin. 4 päivää oli siinäkin. Ja... No sitten minä tein, minulla oli tarkoitus mennä siitä Ouluun sitten, vaan minä muutin vähän taktiikkaa, kun minä hoksin, että Tyrnevallan rattoripullingit, niin Niin. Minä ajelin sitten kotiin ja minä olin kotona. Kotona olin pari kolme yötä, kun minä olin kotona. 2 yötä minä taasin olla kotona. Kotona ja sitten ajoin vasta Ouluun. Ouluun silloin oliko se torstai-iltapäivä, vähän ilta, kun se oli, minä menin sinne. Ja... Henkat siinä äimisteli. Äimisteli ja katseltiin isänän kanssa maisemia ja kierreltiin ympäri ämpäri. Lauantaina kävin tosiaan ne pullingit kahtamassa Tyrnevälle. Nyt olisi muuten ensi lauantaina, olisi tuolla Kalajoella niin kauan päätöskisaa. Iltakisaa, että jos jolla kiinnostaa pullingi, niin kannattaa mennä kahtamaan kyllä. Että siellä on mahdollista lähteä. Suosittelen kyllä lähtemään. No. On se mukava kuunnella huoma äänellä vehkeet pistää siihen. No. Näetään kestää hengätä ihan täytteen, kun Suomen puolelle mennään, niin siellähän on eri paino.
tuosta äkkiä liipaseen, tästä ei tarvi ajaa montaa kilometriä, niin on. Ajoin Suomen puolelle, niin pikkusen niinkä luvattomasti tuosta puikastaan menee. Mulla tuli ja ottaa paksu. On siinä mahtaa. Säännöllinen käti tuossa. Oulun reissulta minä sitten kotiin mun tosiaan, niin välipoika tuli poikansa kanssa tuota muutamaksi yöksi sitten minun luokse. Siinä sitten kierreltiin kaikkea, mitä pikkupojan kanssa tulee touhuttua, niin tuli touhuttua ja käytiin paikkaa kahtelemassa tuossa. Ja tuli käytyä armeijan ylijäämävarastolla kuin myymälässäkin tuota ensimmäistä kertaa eläessä. En tosi ostanut itse. Jaa, ostin sähköisen kärpäslätkän ostin. Minä niitä on katsellut, ei missä kaupassa ei oo. Ne on aina ollut loppu, niin siellä oli myytävänä. Se huimat 75 kruunua tätä maksoi tuota. Se oli ainut mitä sieltä osti, että ei ollut oikein. Minä verkkopaitoja menin kahtamaan. En minä ole sen myyjältä kysyä, että olisiko niitä ollut tuota siinä saapusalla tuota. Olis saanut tuota, oho. Aluspuseeroksi Uno Turapuro-paijan. Se on ihan hyvä tuota. Siinä on kesän lähin, niin se viilentää ja talvella sitten lämmittää, kun se tuota tekee niitä ilmataskuja. Isäukko se niitä joskus käytti, kun se linja-auto ajoi. Niin se, että ne on kyllä mukavia pitää päällä, että se ei. Paljon raikkaampi olo on. Mikä se sitten oli sen jälkeen? No sitten minä kotona oleskentelin tuota taas muutaman päälle. Laitan ne postipaketit tosiaan. Toivottavasti ne on tullut kaikille perille. Sieltä muutama on laittanut viestintä, on tullut ja ollut miellyttävät tuota. Miellyttävän tuntuisia ne paijat, mitä lähetin. Toivottavasti ne saapu, kun minä tuota. Siinä oli vähän häsmäkkää mulla se aluksi, kun minä en saanut ostettua niitä sarjapaketteja, vaan minä saan sitten tuota niin sanotusti osoitteella lainaa, niin tuota sain Suomen puolelta tai saan otettua sitten ne sarjapaketit, niin sain ne lähetyskoodit niihin. Kävin tosiaan pari kantokassilista, niin kaupan kassilista niin viemässä tuon. Postiin sitten K-Markettiin tuohon Ylitorniolle. Ne oli nätti, kun mulla on semmonen etikettikirjoitin, Vevori etikettikirjoitin, millä pystyy mitä vain noita tuollaisia kuitteja tai lähetyslappuja tekemään. Niin se oli nätti, kun se sähköpostiin tuli se viivakoodi kuitti, niin sen vaan tulosti sillä ja liimasi paketin päälle. Tähän minä aluksi tiennyt, että siellä tulee semmonen viivakoodi hässäkkä, niin minä ensin tein osaan paketeista niin nimilavut valaamiksi ja sitten aloin vasta ottamaan niitä koodeja, niin minä ottanut pirun, täällähän on valaamina kaikki tiemot, että niin muutamaan pakettiin minä sitten tuota tulostin vaan pelkästään ne viivakoodit. Ja kylläkään ne lähti ainakin kahta tuota seuranta.
pakettiseurannetta. Toivottavasti ne on tosiaan tullut perille. Pari pakettia siinä vielä on mulla. En muistanut ottaa matkaa eilettään, kun lähdin käymään ruokakaupassa tuolla Suomen puolelle. En muistanut niitä ottaa matkaa, tosin postiin laittanut. Pitää laittaa tossa. Saavi nekin, kun puuttuu tuota puhelinnumerot, niin tuota. Suovinen lähtemä liikenteessä. Niin tosiaan, mulla oli se Riikan reissu oli välissä. Voi jumalauta, oli se kiikki. Joo. Aletaan selvittämään tätä reissua, kun ne oli lähdössä sinne reissuun. Ja noin ne mennään suoraan lähi ajamaan. Silloin aamulla. Mikä aamu se nyt oli? Oliko se keskiviikko aamu? Lähi ajamaan, eikä mitään ollut autossa. Se tuli se normaali DPF-vikavalo, mikä syttyy aina ennen Haaparantaa. Ja mikä ei anna tosiaan vikakoodia. Ja. No, ei mitään, ajelin menemään ja nollasin sen vikakoodin ja helvettikö tuon narisee tuolta niin mä nollasin sen vikakoodin tai sen merkkivalo, että se ei näy, ei se vikakoodi ole, kun se ei anna mitään koodia muuta kuin se sit testerillä, niin ei näy mitään vikakoodia. Eikä sitä näy sitä koko niin ilmoitusta, kun se vaan pitää nollata. Nollata testerillä se merkkivalo pois. No minä sen nollasin Haaparannassa ja joo. Lähin lasettelemaan Oulun pysäin serkkopojan luokki kahville ja lähin puottamaan sitten siitä tuonne etelään kohti, kun mulla oli iltalaiva silloin keskiviikkona tuonne Tallinnaan ja yö olisi ollut laivassa. Aamulla olisi ajanut sitten ulos, että minä säästän niin yhden hotelliyön ja siinä ja sitten niin torstaina olisin ajanut Riikaan. Ei se onnistunut. Sain Kärsämäelle loppu Turpakukkulalle, niin 5 kilometriä ennen Turpakukkulaa ja Kärsämäkkiä, jotka ei tiedä, niin, puolti tehot. Syttyi se sama DPF-merkkivalo, mutta nyt syttyi myös moottorin vikavalokin palaamaan. Sitä ei ole niin aikaisemmin syttynyt palaamaan. Ja se antoi ilmoitukseksi sitten, kun minä siihen omalla testerillä kahtoin. Se näytti, mikähän se oli. Joku täyttymisasteraja DPF:ssä tullut täyteen, mitenhän se ilmoitti sen. Ja minä siihen fiksukselle ajoin ja pitää heti ensimmäisenä sanoa kiitoksia tuota, ja jotka Kärsämältä päin kahtoo, niin saa käydä sanomassa kiitoksia. Siitähän tytär otti heti tietokoneen tuota kouraan ja käytiin lukemassa silläkin vikakoodit. No sehän tuli se sama vikakoodi. Eikä se saanut sitä moottorin vikavalloa pois päältä ja tehot oli alhaalla ja minä ajattelin, että voi piru ja minä menin sitten maksamaan siihen sitä vikakoodin lukua ja sitten yksi äijä, että no voidaan sitä kokeilla kyllä, että tuota yksi siinä tiskin takana se mulla oli se joku asentaja, joka oli kassalla siinä, niin voidaan tuota kokeilla, että se lähtisi pakko polttamaan.
pakko polttamaan sitä filtteriä ja no sitä kokeiltiin varmaan 3 varttia ja kaikki oli niinkö pitikin, ei ala polttamaan. Se luovutettiin sitten ja no tästä sittenkin tulee se nimenomaan se kiitos, vielä lisää kiitokset Kärsämään Fiksukselle, että tota minä että no ei se mitään, että ei se auta, että minä lähden Ouluun ajamaan takaisin, että en minä tällä ainakaan etelään lähde alitehosena ajamaan ja ennen minä kotiin päin lähden ja minä että no minä tuun maksamaan tähän asti nyt tämä homma, että niin se ukkosi, että ei, että kyllä ei tästä tullut sen kummempaa tästä hommasta, niin kiitoksella selviät tästä koodien lukuhommasta ja no minä hän kiitteli hyväksi sinne ja lähdin ajelemaan Ouluun sitten ja hiljalleen 180 ajeli minä, että jos se on oikeasti, että se on tukossa, että se ei, kun sehän saattaa, se DPF on tukossa, niin sehän saattaa tehdä mitä vaan, sehän saattaa pukata tiivisteitä, mistä se kaikkialta pystyy pukkaamaan irti ja niitä on niitä kaikkia uhkakuvia, kun tuolta lukkee, niin hiljalleen ajeli, että en niinkä vejättänyt ollenkaan ja katsotaan menneekö yli. Ouluun pääsin, Terskan perässä kävin Pulukkilassa syömässä Hesburgerin, kun alkaa olla jo nälkä ja vituuttikin aika huomakkaasti siinä. Niin iso mega-ateria siinä ja Ouluun puottelin motonetin pihaa ja minä, että mitä pirraa minä teen tämän auton kanssa. Vanhaa nelostietä ajeli sitä hiljakseen ja motonetin pihaa ajoin ja no sitten serkkopoika, että kokkele STP:n tuota TPF-cleaneria ja mulla oli puoli tankkia siinä vaiheessa polttoainetta ja se oli 50-60 litraa asti, kun se riitti se oliko se 4 desin pullo, vaan paljonko siinä oli. Lorrautin sen tankkiin ja ajoin sitten serkkupohjan luokse sinne pohjoispuolelle Oulua ja isolla kierroksilla ajoin, että se piti niinkö parikymmentä minuuttia, kun se piti ajaa moottoritien nopeutta sinne sen aineen kanssa. Ei, minä serkkupojan pihaan pääsin ja sammutin auton. Mentiin kahvittelemaan siihen. Ja mietin sitä hommaa, minä, että niinkö se peruntui tämä Riikan reissu. Ja En muista ihan kaikkea, mitä sanokaa se serkkupoika, että hänellä taisi olla pari kaveria, työkaveria menossa, jotka oli aikaisemmassa viimassa töissä. Olleet menossa sinne Riikkaan, että noin Eekkerilainilla lähtee niinkö torstai aamuna. Ja minähän siinä varrailin sitten junalipun, minä, että minä lähden iltajunalla. Pöyhkäsin se minuutin yli 6, kun se lähti Oulusta. Sillä huitasi Helsinkiin sitten ja varaudin omppuhoteen, eikö niin, no joo, no, niin vielä siellä Oulussa pysyttä, niin varaudin tosiaan sen junahomman ja sitten siitä oltiin, että lähtee serkkupoika nakkaamaan minut juna-asemalle ja minä siirsin sitten autoa, siirrettiin vahtipaikkoja siinä pihalla, niin pistin käymään omaa auton, niin kas kummaa, sehän sammutti sen DPF-merkkivalo, mutta moottorihäiriövalo jäi palaamaan vielä. No minähän sitten testerin pistin käyntiin. Niin. Eikö, eihän minä silloin nollannut, joo. Kun minä ajattelin, se DPF-vikavalo sammu, minä kävin siinä korttelin ajamassa ympäri sillä umpiperässä kävi mutkan, niin pelasi kuin unelma taas se auto. Ei mitään ongelmaa. No minä sitten sieltä
Riikan reissun, kun tulin takaisin, sitten sitten minä panin vasta sen testeri, niin kun se Bluetoothilla pelaa, niin se kestää ikkuisuun, että se lukkee. Niin boksit läpi, niin tuota... Mä siinä kävin tosiaan testaamassa, niin... Sehän veti ihan normaalisti se auto. Jätin sen semmoisin hyvin siihen, että en minä tiedä, oliko se sitten, että siellä on joku anturihäsmäkkä tai mikä siellä on, että kun se kerran puhistui. Joku moottorilämmötkä, että se ei ollut niinku kerennyt jäähtyä, eihän se kerennyt seisoo siinä. Mitä, ei kerennyt varmaan 3 varttia se auto. Ja kun seisoo se niin pitkään sillä kärsämään lähi mulla se auto silloin päivälle, eikä se sammuttanut niitä vikavaloja, niin varmaan se oli se STP se aine. Aine sitten, mikä vaikutti siihen, että se hävitti ne vikakoodit. No, sen jätin siihen ja kysyttiin niitä serkkupojan kavereilta, että onnistuuko, ja sanoin, että ilman muuta pääsee kyyvissä. Jos Vantaan linnan sammoihin aikoihin pääsee, että se lähti, oliko se 9.30, miten se lähti tuolta? Tuolta. Eikö aamullahan se lähti jo, mitä se oli? No lähti, vaikka se oli jotain 8 uudelleen. Joo, jommin kummin puoli, en muista miten se lähti se eekkere tuota Helsingistä, niin... No minähän saan siihen lipuun vielä siihen lain vai... Minä ajattelin, eihän tässä mitään, että minä otan hotellin. Hotelli, että minä käyn sen 6 tuntia nukkumassa. No siinähän se tuli sitten takki se homma, kun... Niin ja menetinhän minä sen laivakyviin sitten sinne, kun en päässyt sillä autolla, niin... En kerennyt enää perua tietenkään, kun lähtöä oli 8 tuntia, 9 tuntia silloin, kun tuli se vikaa päälle, niin se meni se viikkari siinä. Ja siinä tuli tappia, tästä tuli tappia siinä, kun minä otin joudun ottamaan sitten vielä tuon hotellin. Tää oikeastaan siinä minä niin vähän säästin, niin se on yöjuna makkuupaikalla, niin 180 mitä euroa, se oli plus sen junalipun päälle, niin se olisi tullut 300 euroa maksamaan se. Sinne, niin minä otin sitten saan, mitä se maksaa, 100, vähän toista 100, se oli omena hotelli siitä. Kämpistä tosiaan. Yrjön kadulta ja minä sinne menin, aivan oli sippi ja loppu ja väsynyt. Ja raaha sitä mukulakin vähän myöhemmin sitä matkalaukkua. Ja niin pääsin omppuhotellin ovelle. Varausvahvistuksen aukasin. Minä ajattelin, että ei tässä kyllä mitään ovikoodeja ole tässä varausvahvistuksessa. Ja sähköpostin niin sitten liitteet aukasin, niin ei sielläkään ollut mitään PIN-koodeja. Siellä joku japanilainen pariskunta sitten tuli ja minä kävelin, minä kysyin niiltä sitten, näytin sen englanninkielisen. Se oli Agoda varauspalvelun kautta se varaus mulla, kun se oli siellä halavin, niin otin sieltä sen. Ja minä sille japskelle näytin sitä omaa varausvahvistusta, että ei, että pitäisi tulla sulla puhelimeen. Kello oli tässä vaiheessa, niin jotta 11:50 silloin yöllä. Niin kun minä kävelin sinne homppuhotelli ovea kohti, niin minä katsoin, että no siinä on pari tyttöä seisoo aika tyrkyllä sinne edellisen korttelin kulmassa. Ja no minä olin siinä joku 10 minuuttia tosiaan siinä oven takana taistellut sen oven kanssa, että pääsen, että miten minä saan tämän ulko-oven auki tuonne sisälle, että pääsen nukkumaan. No niin, alkoi kenkien kopina kuulumaan selän takkaan. Ja Hei, onko sinulla ongelma? Minä, että on. Minä olen väsynyt ja haluan päästä nukkumaan, että nyt ei tuota... Nyt jäävi tuota rahat kyllä minun taskuun tässä tilanteessa, että tuota, jatkakaahan matkaa vai.
No en tietenkään niin sanonut, mutta ai mielessä ajattelin sanoa vaan minä, että ei, nyt on tuota, pitää päästä nukkumaan, että hyvää illan jatkoa vaan sanoa. Tyttöille, jotka aika slaavilaisella korostuksella tuli siihen tyrkylle. No ne päästi ne japskit sitten minut sisälle sinne. Siihen se aulaan, siinä on vielä yksi väliovi on jo. Väliovi on siinä ennen kuin alkaa ne hotellihuoneita käytävät siinä. Ja japanilaiset, että no, he päästää sinut tuohon sisälle, että hän ei uskalla eteenpäin päästä sinua. Että tuu siihen, että siinä on valvontakamera on ja puhelin, niin kyllä ne näkee, että sulla on ongelma. Ja että kun sulla on se varausvahvistus, kun oli englanninkielinen se varausvahvistus, sehän ymmärsi sen japski äijä. Että mulla on olemassa se varaus. Niin. No ei, minä otin sen luuri siitä käytävältä sitten kouraan ja annan hällyttä 10 minuuttia, ei kukaan vastaa ja minä, että voi helvetti. Löin kiinni sen. Sitten netistä kaivelin sitten ihan oikean niin puhelinnumeron sinne. Soitin omalla puhelimella. En kahtonut ostin, olisiko sinne mennyt 10, mahto 15 minuuttia mennä, kun minä janoin. No sittenhän sieltä vastattiin. Minä ajattelin toille, että pikku probleema on, että minä olen täällä Yrjön kadun hotelli etteisessä, enkä pääse sisälle ja mulla Agoran kautta on varaus. No sehän kysyy tietoja, että millä se pääsee kahtamaan. Sanoi, että on, niin kyllä se on se varaus täällä. Ihan se näkyy täällä. Mutta puuttuu sähköpostiosoite ja puhelinnumero. Minä että no, kyllä ne mulla ainakin varausvahvistuksessa näkyy molemmat. Mutta se sen takia ei ole tullut ne PIN-koodit mulle perille. No se tyttö naputteli sähköpostin ja puhelinnumeron sinne ylös. Sitten joko piippasi puhelin, minä otan nää, minä katoin. Semmonen meteli oli siinä aulassa, kun ne puhalin huusi koko ajan. Minä että kyllä täällä nyt on PIN-koodit ja muu. Ei ole huusi, minä pääsin nukkumaan, se oli mitä ääsä sunkkelle. Tai sinne huoneeseen. Se taisi olla, minä luulen, että 12:30 taisi olla kello. Ennen kuin minä pääsin siihen huoneeseen. Niin voi muistakaa, jotka Oh, ettei se noin pystyyn pomppa. Ja siksi kun se ei ole laitapuu tuolla on. Niin muistakaa, että jotka ompuhotelliin varattu, niin varauspalvelujen kautta, että se tulee se PIN-koodi juttu kans siellä tekstiviestillä. Tai jos on ompuhotellin sovellus, niin se tulee tietenkin myös sinne. Että ne tulee ne. Siinä näkyy huoneen varausnumero, huoneen numero ja sitten näkyy se. Oliko siinä 4 vai 5 numeroa se, millä pääsee niistä ovista kulkemaan sitten. Että näin niin oma kokemuksen pohjalta niin hyvin mielellään suosittelen että ei kellekään käy samalla. Oiko on mäkään räsiä paljon tuolla aallolla. Noin. Nauhoin. Nää saatiin kuormaanpäin. Ei siinä mitään, kun minä nukkuin se. Mitä minä kerkisin nukkua sen 5. Nukkuin minä 5,5 tuntia. Että ihan sillä jo nukkuin kans hyvin. Siinä ei niinku ollut epäilystäkään, että olisi huonoa unta ollut. Seikkailupäivän jäljiltä. Niin. Ei mitään. Minä ratikkaa hyppäsin aamulla, kävelin siihen
mikä ylioppilastaloko se oli se ratikkapysäkin nimi, niin siihen kävelin. Ja no, käytännössä suoraan sängystä sinne hiippaili. Hyi, saatanan mäkäärästä. Mulla on vielä muuten öljy. Joo. Niin, ratikalla hurraati sitten. Eikö se olympiaterminaali on siinä kanssa samassa, missä se on se Eekkerekin. Eekkeri on siellä kadun päässä. Niin. En tiedä miksi, siksikin minä varmaan katon viikkariin. Eikö Siljalla lähteni sieltä kanssa joskus liikenteeseen. No siellä hyppäsi sitten yhtä pysäkkiä liian aikaisesti ratiikasta pois. Ei kun vejää taas siellä perkille 300-400 metriä matkalaukku. Niin minä pääsin Eekkerin satamaan, että saa aamukahvit juu. Enkähän alkaa murukahveja tuossa keittelemään hotellihuoneessa, kun minä tein semmosen ihan vaan, että herää ja läheen samaan tien, että kerkeä nukkua. Eekkerin satamaan pääsi. Aamukahville. Saisko se tuon tuonne kettingin alle jää? Katsotaan. Aamukahville tosiaan. Ja joo. Ei mitään, laiva vaan meni sitten. Mulla oli poikien, ketä oli lähellä, kenen kyyti oli lähdössä. Puhelinnumero tietenkin. Tehtiin treffit sitten. Kahvikupposen ääreen sinne sitten. Keulapaariin. Laukut minä vein sinne. Sinne. Siinä on nää respan vieressähän on noissa lyhyemmät on laivossa, niin se on laukusäilytyshuoneet on. Vei sinne laukut, ei tarvi sitä roudata. Muistin kun ne panne jousia. Onneksi. Tää kirjoitella tulla perille. Mä voin vaan viestiä. Niin, siinä tosiaan pystyy noissa Tallinnan noissa, kun me pelkästään ylität vain. Niin. Tekin vielä kahvi, pikkukaa. Niin ei tarvi laukkuja haalata matkassa, kun siinä on. Eekkerellä oli heti siinä respa siitä kulmalta lähti käytävä ja siinä oli joku lanssitila. Sen jälkeen siellä tulee sitten maksulliset säällityslokerot, mihin pystyt varraamaan lokeron. Tai sitten on siellä sivussa on semmoinen vaatehuoneen tyylinen semmoinen hyllyllinen kaappi. Sinne pystyy ilmaiseksi sitten jättämään sinne laukut sinne kaappiin. Sinne jätin sitten sinne maksuttomaan, kun ei muualle enää sopii. Jätin sinne sen laukun ja lähdin sitten äimistelemään ympäri laivaa, että mitä on. Viikkarilla tulin takaisin sitten, niin siinä oli sitten, piti viedä sinne mikähän viskipaari, se oli, niin se oli se oikea matkatavarapaikka oli täällä, niin piti sitten, oliko se kasikannella siellä peräpäässä laiva, niin kuin viskipaari, niin sen lukihteen tuolla välillä, kun se oli tuo Gabrielan laiva, niin sen lukihtevat sen paarin, niin siellä oli sitten laukku ja sinne sopi hukka kuin maata. Mutta ei siinä, Eekkerillä puhalsin Tallinnan. Pojat löytyi sitten tosiaan laivasta, niin minä hyppäsin laivasta, niin menin niin autokannelle ja hyppäsin suoraan poikien kyytiin. Ei muuta kuin Riikkaa kohti lähdettiin puuttamaan. Meni ihan sinne törni, mitä meillä meni.
Viitisen tuntia taas mennä sinne, kun käytiin syömässä yhden kerran. Ja sitten täällä Riikan päässä saa oli ihan hirveet. Tultiin siihen kaupungin laitamille. 14 vai 17 kilometriä, kun se näytti navigaattoriin. 49 minuuttia näytti saapumisaikaa perin. Olihan se kuule pikkuinen ruuhka silloin iltapäivä. Oltiin 3 aikana kaupungissa siellä. Tässä oli vähän noisia pehmeitä kohtia. Pehmeitä kohtia. Ei tuu vaan harakiriin. Hotelli oli kyllä viimeisen päälle, ei voi moitti. Minä kyllä se ensi vuonna varraa samaa hotellia sua. On kisat Riikassa. Ja niin kuin sanoin, siinähän taisi olla esittely sitä huoneesta siinä edellisellä videolla. Siinä näkyy speksit. Ei mitään. Riikassa sitten polttia käytiin ja no siitäkin mainihin taisin mainita siinä videolla. Kisat meni vähän Laurin kannalta huonosti, sehän tipahti. Oliko se top 16, kun se oli. Ykköskurva, niin kakkosklipillä sitten puolen vaihto siellä, niin asfaltin ja kanttarin välissä tuommoinen rako oli kauhea kynnys ja siitä puuttu asfaltit, niin oikea takakumiin niin lähti tuota vanteelta pois. Eihän se pystynyt enää ajamaan sitä. Ei saa niin, kun ne on kaksi lähtöä tekee siinä, eli se leadi ja chase, niin late ajo leadi silloin ekana ja niin se ei pystynyt chase ajoa ajamaan sitten. Kolmella renkalla ei saa ajaa ja lähtöjen välissä ei saa rattata vaihtaa. Se loppui siihen sekin saa lateilla, mutta kuitenkin saa sieltä sen verran pisteet, että se kuitenkin vieläkin on tuota sarja kakkosena on. EM-listassa, niin ei vielä on niinku, periaatteessa niinku kausi alkaa alusta, että siinä on 3 kuskia, niin onko ne 4 pisteen sisässä, kun on top 3. 4 on jo sitten 100 pistettä jäljessä. Ja siinä mielessä vähän oli huono reissu, että ei tuota podiumia päästy juhlimaan, mutta tuota itselle kyllä oli mieleinen reissu, että mukava siisti kaupunki ja skuutilla ajeli sillä tosiaan ympärissä. Eli ilman mitta vailla päämäärää, niin tuota. On mahtavaa vanhaa neuvostoaikaista rakennuskantaa tosiaan. No voi lähteä käymään ihan muuten niin vain sillä, tuo ei nyt niin kaukana oo. No nyt tästä lähdetään kuukauden päästä, kun on Puolan reissu, niin tietenkin viime tinkai jätettiin lentojen varraamiset, niin 12.30 Helsinki-Vantolta lähtee lentoja. Ensin on Riika ja Riikassa on parin tunnin tauko tai vaihtoja. Riikasta sitten Varsovaan lentoja. No, palluulento on sitten suoraan Varsovasta Helsinkiin. Rajan airin kautta otettiin ne, mutta ne se on se Finnairi. Tytäryhtiö niin lentää tuota Helsinki-Riikan väliin ja Riika-Varsova oli putsilla. Olikohan se putsi sitten takaisin tullessa, en muista. Saatiin, ei kuitenkaan ollut 206 euroa oli menopalluut. Ihan selkä reppulla lähet, että ei matkalaukkuja otettu. Kun noissa halapalentoyhtiössä tulee sitten niin kalliiksi. Kalliiksi kun alat niitä matkalaukkuja sinne sisään, niin että 3 yön reissun. Mennään ottaa muutaman teepaijat, kalsarit, bokserit ja parit sukat matkaan, niin niillähän pärii. Sieltä on saavin kaikkea paikan päältä, jos tarvii.
Joo, niin Riikasta tosiaan silloin takaisin tuli ja pojat lähti 12, kun se lähti se Eekkerilainen, niin lähtivät sillä. Ne saivat sinne autopaikan. Minä yritin siihen saada myös matkustajapaikkaa, mutta ei ollut enää saatavilla. Ja sitten seuraava aika olisi ollut 18.30. Se meni niin myöhään, minä en sitten, kun se olisi sitten Helsinkiin taas pitänyt jäädä yöksi, niin minä en ottanut sitäkään. Sekin mulla meni miinuksen, mutta se ei maksanut kuin 28 euroa, kun se maksoi se lippu. Niin hyppäsin kello 14 lähtevään viikkariin sitten. Siihen maksoin 27 euroa, kun se oli siinä se kansipaikka. Niin sillä tuli Helsinkiin sitten ja siitä sitten Boltin taksi otin ja 7 eurolla hurraatin tuonne rautatieasemalle. Ja mitenkä muutenkaan kuin päin persettä taas sitten, kun sinne meni VR-hoiviin. 2 tuntia 8 minuuttia myöhässä lähti junaa Helsingistä ja se on ollut vartin yli 12 Oulussa se juna. Ja oli tarkoitus silloin yöllä, että minä ajan kotiin, että ei tarvitse ketään enää valauduttaa, että tulee yökyllään. Minuutin yli 2 olin sitten Oulussa, niin tähän piti isäukon luokse mennä nukkumaan ja sitten ajelin maanantaina iltapäivällä kotiin. Niin silloinhan minä tosiaan nollaan siihen sitten sen, tai laitan tuon vikakoodin lukijan päälle, niin. Se antoi nollata, se hävisi sitten se moottori- ja häiriövalokin pois, eikä se ole sen jälkeen tullut palaamaan. Ja isolla kierroksilla ajoin yli, no sitä 2,5 tonnia pin koko ajan kierroksia. Se varmaan puhistaa kaikki mahdolliset paakat, kun se oli se STP-aine sillä tankissa. Ja se sitten minä luulen, että se ei edes johu DPF:stä sen vikaa, kun minä olen pakoputken päästä lämpötiloja mitannut ja muuta, niin ne on niin kuumia ne lämpötilat, että se ei varmaan ole tukossa se filteri. Se puhaltaa ihan tulikuumaan putken päästä. Ja sitten kun paineero ei ole iso ennen ja jälkeen filteri, käytännössä ei mitään. Niin minä olen nyt, mulla on siihen uusi polttoainevilteri. Koska kun se antaa vikakoodin, se puottaa tehot nyt se auto. Eli se alkaa hehkun merkkivaloa vilikuttamaan ja putoaa tehot siitä autosta. Eli se lyöpi turbon nollakulumille ja tulee ahtopaineen alisäätöä, mikä siinä tulee se syy siihen vikadiagnoosiin. Niin. Se voi sitten taas johtua monesta asiasta. Se voi olla, että suuttimet kussee. Hukkaportin kello on sökö, koska hukkaportin kellossa on tunnistin, mikä tunnistaa vivun asennon. Ja jos se ei tunnista sitä, niin se pyöräyttää nollille. Polttoainevilteri. Suuttimet saattaa kusta tai ohivuotaa. Mitä siinä kaikkea oli, niin siinä pystyy olemaan niin monta muuta vikkaa kuin pelkästään DPF-vika ja DPF-anturivikoja, koska yhdellekään anturille se ei anna vikakoodia. Ei antanut Bossin koneella, tietokoneella, eikä se ole antanut OPD-11, eikä mikä mulla on se iCarSofti, niin ei sillekään. Joko se meni muuten se tiet. Tämä on muuten sama tie, mistä minä olen sillä kamerapeilimersulla niin neitsytkuorman käynyt hakemaan. Joo, kyllä se nyt mahtaa. Minä joutumaan tulla kohta tuo isolle tie. Tuosta aikaisemmin lähti semmoinen pienempi tie tuon vasemmalle. Neitsytkuorman kävi hakkeen sieltä sillä autolla. No ikkuna ravolleen, nyt kun käännytään tuosta kuulee, että siellä ei mitään kuulu ylimääräisiä. Se on vähän tiukka tämä tielle gurvaaminen.
Ei tuu ja. Tuleeko kärry rummun päälle? Tulle! Hyviä se kiertää. Ja semmonen siinä mulla nytte on. On, tai nyt vielä otin sitten tuosta Ylitornilta, otin autotarvikkeesta, niin Forte-ainetta. Se meinotteli se kauppi, että se on paljon parempaa kuin STP-ainetta. Maksoi se 50 se pullo, mutta tuota. Sata kokkele tuo ennen kuin alat mittaan vaihtamaan. Sata hällä ainakin on niin diesel Passatissa, niin sata EGR on pysynyt puhtaana, kun on käyttänyt sitä ainetta. Ja mitä muuta se puhuu siinä, niin minä että no minä vielä kokkelin tuon aineen, että kun se on, sillä on semmoinen ominaus, että se on turbocleaneri, eli se on, sen pitäisi niinku siipiin, eli sen pitäisi puhistaa tuon juttuvan siipiseen turpon niitä mekanismeja siellä samalla, niin se kaijataan kanssa tankkiin se aine. Ja toi kirjoittaa vielä, että minä olen poistunut. Niin, jospa se tää kahtoo, että alkaako se pelittelemään, että turpa ei oo ainakaan väliä. Sen on kokkelu, se ei niinku lonksu. Ei ollenkaan, että. Mutta se selvitellään tätä vikkaa. Niin tosiaan laito sen aineen vielä lisää, sen kalliimman aineen, että jos se sillä tokkeutuu, että ei tarvitsisi alkaa mitään mekaanisia osia tilaamaan. Ei se hukkaportti kattolta, kun nettiä selasin, niin ollutko 1140 ruunua, kun se maksoi hukkaportti halvimmillaan. Ja sittenhän niistä saa maksaa 5000 ruunua, jos tuota alkaa röystäilemään, mutta on ihan varmaan menneet niillä halvemmillakin sen mitä tarvitsee. En ole alkanut tosi mittaa vielä kalliimpia investointeja siihen suunnittelemaan. Katsotaan olla likumenteillä, että alkaako se pelittelemään. Semmot. Kylläpä tässä nyt oli tarinaa vähäksi aikaa, niin alkaa jo suutahinnin kuivamaan. Katellaan.